reservin kenraalimajuri Kim Mattson antaa teille seuraavassa insertissä osiossa tehtävän, joka kertoo todella karulla tavalla, millaisessa turvallisuusympäristössä uusi presidentti aloittaa marraskuussa. Tehkää muistinpanoja, katsokaamme. Hyvät presidenttiehdokkaat, istutte parhaillaan puheenjohtajana TP-UTVAssa. Siis ulko- ja turvallisuuspoliittisen ministeriövaliokunnan ja tasavallan presidentin yhteisessä kokouksessa. Salatussa tilannehuoneessa. Saitte juuri tilanneselostuksen avainministereiltä ja turvallisuusviranomaisilta. Avainkohdat tilannekuvasta. Viimeisen 2 viikon aikana jännite Itämerellä on entisestään kasvanut Ruotsin päästyä NATOon. NATO ja Venäjä ovat molemmat samanaikaisesti aloittaneet laajan merisotaharjoituksen NATO eteläisellä alueella ja Venäjä Suomenlahden suulla. Venäjä on huolissaan sille tärkeän kauppamerenkulun väylän turvallisuudesta, koska 60% heidän kaupasta kulkee Itämeren kautta. Venäjä antoi seuraavan nootin Suomelle ja Ruotsille. Naton Itämeren maiden sotilasalukset ovat uhkailleet venäläisiä kauppa-aluksia. Suojatakseen kauppa-alustensa liikkeen venäläiset ovat eilen vaatineet turvasatamia Hangosta, Ahvenanmaalta ja Gotlannista. Äskeisessä tilannekatsauksessa puolustusvoimat, Rajavartiolaitos ja Kyberturvallisuuskeskus kertoivat, että Suomenlahdelle on vahingossa tippunut vieraita merimiinoja ja Vuosaaren väylällä on venäläinen alusromu upotettuna. Maarianhaminassa on tunnuksettomia maihinnousualuksia ja sotilaita. Tietoliikenneyhteydet länteen on katki Ahvenanmerellä. Satelliittipaikannuksessa on ongelmia sekä GPS-häirintä vahvaa Suomenlahden alueella. Helsinki-Vantaan lentokentälle tippui todennäköisesti venäläinen tiedustelulennokki. Venäläisten merisotaharjoitusjoukoilla on kuuleman mukaan kovat aidot ampumatarvikkeet. Puolustusvoimat ovat alueellisen koskemattomuuden valvontatehtävissä. 1,5 tunnin päästä teille on varattu tiedotustilaisuus. Ketä otatte mukaan, ketkä puhuvat, mitä kerrotte kansalle? Toisekseen, miten ohjeistatte paikalla olevaa TP-UTVAa? Ensimmäinen kysymys tästä Kim Mattsonin alustuksesta. Onko tällainen uhkakuva teidän mielestänne realistinen? Pekka Haavisto. Uhkakuva on mahdollinen Itämeren piirissä. Tässä hyvin monet asiat kärjistyivät yhtä aikaa. Nyt olemme joutuneet käsittelemään tällaisia yksittäisiä Balticconnectorin katkaisu, Nord Stream räjähdys, tietoliikenneyhteyksien vaurioituminen, eli yksittäisiä asioita näistä. Nyt tässä nämä latautuvat ja tapahtuvat yhtä aikaa. Kuva on mahdollinen, mutta ollaan hyvin lähellä jo vakavaa kriisiä, ellei jopa sotatilannetta. Uhkakuvahan kuulostaa suoraan kuin Ilkka Remeksen kirjasta. Onko se mahdollinen? Osittain kyllä. Muistan, kun istuin 8 vuotta ulko- ja turvallisuuspoliittisessa valiokunnassa, niin aina vähän väliä me harjoittelimme tämän tyyppisiä tilanteita. Toki ei näin pitkälle menneitä, koska itse kirjasin tässä itselleni 12 pointtia siitä, mitä on tapahtunut. Mutta nythän tässä näyttää olevan tilanne erityisesti maalla, merellä ja ilmassa. Siis maalla, jos puhutaan Ahvenanmaasta, ilmasta, se tietolennokki ja sitten merellä. Mutta kyllä tässä toimintaperiaatteet, jos niitä kysyt, niin voin mielellään ruveta kertomaan, mitä seuraavaksi tapahtuisi. Mennään seuraavaksi siihen. Vastataan ensin näihin Kim Mattsonin kysymyksiin ja syvennetään sitten siitä. Pekka Haavisto, miten te ohjeistaisitte TP-UTVAa jatkotoimintaan tässä tilanteessa? TP-UTVAssa tietysti työjako ministeriöiden kesken olisi hyvin tärkeä. Siellä on läsnä puolustusministeri, ulkoministeri, sisäministeri. Kaikille heille tulisi tässä tietysti sellaisia tehtäviä, hyvin paljon yhteydenpitoon, meidän omiin viranomaisiimme liittyviä tehtäviä, totta kai raja, puolustusvoimat, poliisi, kaikki nämä olisivat mobilisoituja, mutta hyvin paljon kansainväliseen yhteyksiin liittyviä tehtäviä. Eli välittömästi, kun tällainen tieto olisi tullut, myöskin ohjeistaisin tasavallan presidenttinä siitä, että avainministerit olisivat tarpeellisiin kollegoihinsa, muihin pohjoismaisiin kollegoihin, EU-kollegoihin yhteydessä, jotta tämä tilannetieto ja tilannepäivitys myöskin muilta mailta saataisiin ajantasaiseksi. Niin, hyvin todennäköisesti ensimmäiset briefaukset tulisivat nimenomaan
viranomaisilta, tässä tapauksessa puolustusvoimilta kautta laitaan, hyvin todennäköisesti myös rajaviranomaisilta. Tähän toisin myös mukaan sitten huoltovarmuuskeskuksen ja pitäisin huolen siitä, että saataisi sitäkin kautta niin sanotusti materiaali liikkeelle. Ministereiden tehtävät tällaisessa on ensin kuunnella viranomaisilta, mikä se tilannekuva on, ja sen jälkeen tehdä yhteistyössä tasavallan presidentin kanssa johtopäätelmät, kuka on yhteydessä mihinkin. Tietysti tässä tapahtuisi sellainen tietty ketju esimerkiksi, millä tavalla informoida ja miten nopeasti meidän NATO-liittolaisia ja Naton pääsihteeriä. Totta kai puhelinyhteydet olivat heti kiinni Ruotsissa, koska Ruotsihan joutuu tässä tapauksessa samantyyppisen hyökkäyksen eteen. Se, että pidettäisikö tiedustelutilaisuus 30 minuutin päästä siitä, kun UTVA on kokoontunut, en usko. Siihen ostettaisiin vähän liikaa aikaa ja yksi kysymys varmaan, mikä olisi sitten, että kuka on siinä ensimmäisessä. Olisin taipuvainen ensimmäiseen tiedotustilaisuuteen hyvin todennäköisesti pistämään viranomaiset, ja sitten se poliittinen viestintä tulee presidentiltä ja hyvin todennäköisesti tässä tapauksessa yhdessä pääministerin, ulkoministerin ja puolustusministerin kanssa. Miten Haavisto toimisi tämän tiedotustilaisuuden? Mitä kertoisitte kansalle tästä tilanteesta, joka oli aika karu todellakin ja tapahtui monessa eri paikassa monia eri asioita? Tässä on tosiaan se tilannekuvan piirtäminen itselle ja sitten kansalaisille haasteellinen. Yksi asia, johon kiinnitin tässä huomiota, jos nyt oikein kuulin, että tunnuksettomia henkilöitä oli noussut Ahvenanmaalla maihin. Silloinhan ollaan jo aivan uudessa tilanteessa. Joukkoja on noussut, tunnuksettomia joukkoja Suomen maaperälle, ja puolustustoimien pitää alkaa siinä välittömästi. Ja kyllä se silloin viesti valitettavasti olisi tässä yhteydessä, että Suomen maa-aluetta on loukattu, ilmatila on loukattu, kun oli tämä Seutulan lentokentän drooniasia. Tilanne on sellainen, että olemme todennäköisesti nyt sodassa, jota ei ole julistettu, mutta joutuneet sotatoimien kohteeksi, ja silloin käynnistetään kaikki ne myöskin väestönsuojeluun liittyvät toimet, varautumiset tällaisessa, ja totta kai puolustusvoimien omat toimenpiteet, muun muassa tämän Ahvenanmaalle tunkeutuneiden henkilöiden poissaamiseksi. Olisiko tämä Stupista jo tällainen sotatilanne? Kyllä se aika lähellä sitä on, ja silloinhan me ruvetaan tietysti myös puhumaan siitä, että missä vaiheessa tasavallan presidentti konsultoituaan eduskunnan nostaa esille kysymyksen sodasta ja rauhasta, missä vaiheessa lähdetään Naton artikla 4 ja 5 kautta liikkeelle. Mutta kun katson tätä kokonaisuutta, niin yksi iso huoli, mikä tästä tietysti jää, liittyy kyberturvallisuuteen, sitten myös siihen, että tietoliikennekaapelit on katki. Eli tässä on monta, mutta sitten mä voin myös niin kun, siinä mielessä, tämä on vaikea skenaario, mutta tässä mä haluan niin kun sen vaan viestittää, että valtioneuvostossa harjoitellaan tämän tyyppisiä skenaarioita nimenomaan siellä Montussa, mihinkä kenraali Mattson äsken viittasi, ja niitä muistan itse tehneeni vuodesta 2008 vuoteen 2016 saakka. Ja silloinhan joskus alkuvaiheessa ne tuntui hyvinkin teoreettiselta, mutta nyt kun on potentiaalisesti ollut tilanne päällä, niin meillä on aivan uskomaton kyky viranomaisilla ikään kuin saada tilanne haltuun näissä. Et näitä harjoitellaan jatkuvasti, ja se on tärkeää. Se on osa meidän yhteiskunnan kokonaisturvallisuutta. Pekka Haavisto. Tässä ehkä myöskin semmoinen näkökanta on otettava esiin, kun puhutaan paitsi kaapelivaurioista, niin GPS-häirinnästä ja tämän tyyppisestä, niin on myöskin katsottava, ettei tule sellaisia lisävahinkoja näistä häiriötoimista, jotka voivat olla yllättäviä. Osittain lentoliikenne, osittain laivaliikenne on riippuvaista GPS-signaaleista, ja täytyy tietysti kaikkia näitä myöskin siviiliviranomaisia informoida ja varoittaa tässä. Ja siinä tiedotustilaisuudessa, joka tämän pohjalta järjestettäisiin, siinä myöskin nämä kaikki siviilitoimintaan liittyvät riskit täytyy ottaa huomioon. Niin, Alexander Stubb jo viittasikin Naton 4. artiklan käyttöönottoon. Kysehän on siinä, että neuvotellaan kumppanimaiden kanssa. Pekka Haavisto, tästä jatkokysymys. Ollaanko jo tässä tilanteessa, että on jo ehkä jo neuvoteltukin, niin onko jo tämä tilanne sellainen, että jää jäljelle vain Naton 5. artikla, nopeasti käyttäjä otettava kollektiivinen puolustus ja turvatakuut yhteisö? No, kyllä tämä on hyvin lähellä sellaista tilannetta, kun viittasin tähän, että tässä skenaariossa joukkoja oli tunkeutunut Suomen alueelle, niin kyllä Naton toiminta sekä puolustuksellinen toiminta, eli Naton puolustussuunnitelmien käynnistämisen 5. artiklan pohjalta on varmasti se, mikä tässä hyvin helposti käynnistyisi. Uskon, että Suomi pyytäisi Natolta tässä
kohden apua. Ja sitten poliittisella puolella Naton neuvoston koolle saaminen, jossa sitten katsottaisiin, onko mitään muita painostuskeinoja diplomatian puolella, poliittisella puolella, mihin Nato voisi ryhtyä, mutta kyllä tämä vaatisi puolustuksellisia toimenpiteitä. Ja Natolla on varmaan suunnitelma esimerkiksi Ahvenanmaan puolustamisesta. Meillä on se suunnitelma Ahvenanmaan puolustamisesta, ja siinä ei hirveän montaa tuntia mene, kun niin sanotusti ollaan toimintavalmiudessa. Mutta tässä ei pidä myöskään unohtaa Euroopan unionin maiden informoimista. Sekin pidetään tärkeänä. Nyt mä voisin hyvin kuvitella, että tässä skenaariossa, jossa siis pitää mielessä se, että meillä on hyvin vahvat puolustusvoimat, jotka kykenevät myös tämmöisen ensi-iskun ikään kuin torjumaan. Mutta sitten jossain vaiheessa ruvettaisiin käymään läpi FLF-joukkoja, NATO-joukkoja, joita on se 10 000 ympäri lähinnä Itä-Euroopan maita, niiden käyttämistä. Sitten ruvettaisiin heti Naton piirissä puhumaan valmiusjoukoista. Nythän Madridin päätöksellä ollaan sovittu siitä, että 10 päivän sisään saadaan 100 000, 10-30 päivän sisään saadaan 300 000 ja siitä 30-180 päivän sisään saadaan 500 000. Nämä eivät ole vähäpätöisiä. Että tässä tapahtuu heti sellainen niin sanottu ketjureaktio, jolla saadaan tilanne hallintaan. Joo, kyllä. Mä palaan tässä vaan. Todettakoon vielä, että 6 vuotta sitten oli edelliset presidentinvaalit, silloin ei tullut mieleenkään edes esittää tältä paikalta vastaavaa kysymystä, puhumattakaan 12 vuotta sitten. Ei. Mutta kun molemmat haluatte pitää ylipäällikön roolista kiinni, niin miten te tällaisessa tilanteessa, jos olisitte ylipäällikkö, ohjeistaisitte puolustusvoimaan komentajaa? Pekka Haavisto. Kyllä puolustusvoiman komentajalle ja puolustusvoimilla on kaikkia tällaisia tilanteita varten suunnitelmat, ja sitten Natolla on oma puolustussuunnittelunsa ja se toteutetaan, mutta olisin kiinnittänyt vielä huomiota, että tässä listassa, joka tässä kuvattiin, on tavattoman paljon asioita, jotka liittyvät siviiliviranomaisten toimenkuvaan. Ajattelen tietoliikenneyhteyksiä, niiden turvaamista, GPS-kysymyksiä, tällaisia. Eli tämä vaatii vahvasti paitsi puolustusvoimien liikkeelle lähtöä, tietysti rajavartiolaitoksen ja poliisin, niin myöskin näiden siviiliviranomaisten välitöntä informoimista ja heidän mobilisointiaan, että tämmöinen hybridiuhkatilanne, jota tässä kuvataan, on mahdollinen ja minusta sellainen, jota voidaan hyvin kuvitella tapahtuvan. No, elinkeinoelämän ja yritysten edustajat ilmoittavat varmasti tällaisessa tilanteessa, että ulkomaankauppaan tarvittavat kauppalaivat eivät suostu purjehtimaan Itämerelle, koska siis siellähän oli nyt sekä Naton että Venäjän sotaharjoitukset ja siellä oli tippunut miinoja, koska turvallisuutta ei kyetä turvaamaan, eli siis kauppalaivat eivät kulkisi, koska vain 96% logistiikasta kulkee meritse, niin mitä meidän pitäisi tehdä tällaisessa tilanteessa, jotta turvaamme huoltovarmuuden? Niin, no, Suomi on saari. Joo, ehkä 2 huomiota. Yksi liittyy siihen ensimmäiseen kysymykseen vielä ylipäällikkyydestä. Tässähän kävisi vähän samalla tavalla kuin Ukrainassa, jossa Zelenski toimii ylipäällikkönä, mutta hän on se strateginen poliittinen ylipäällikkö, mutta sitten puolustusvoimat toimii ja tekee sen sotastrategisen tulokulman tähän, että siinä olisi se erillinen. No, nyt meillä on siinä mielessä hyvä uutinen, että meillä on yksi maailman parhaista huoltovarmuusjärjestelmistä. Jos me katsomme meidän viljavarastoja, me katsomme meidän energiavarastoja ja myös tapaa, jolla me pystymme mobilisoimaan yhteiskunnan hyvinkin nopeasti, siis ei vaan sotatalouteen, vaan siihen, että kykenemme ikään kuin pitämään huolta yhteiskunnan peruspilareista. Sitten se kauppa tietysti tyrehtyisi meriliikenteen puolelta. Onko se noin 70% meidän kaupasta menee Itämeren kautta. Se on hirveän iso koko, mutta se riippuu tietysti, miten pitkä konflikti tässä on. Mutta saako vielä, tämä skenaario on hyvä. Mutta jos Venäjä olisi näin taitava, niin olisivat varmasti tehneet jotain tämän tyyppistä, kun yrittivät hyökätä Kiovaan 24.2.2022. Otetaan vielä tästä Itämerestä, että jos olisi todella niin, että Itämeri olisi miinoitettu, kauppalaivat eivät kulkisi, liikenne ei kulkisi, niin silloin meillä valitettavasti jää vain tämä pohjoinen reitti Ruotsin kautta, Norjan satamiin, ja siinä tulee sitten tämä tiestö ja rautatiesto ja sen kestävyys tässä tilanteessa. Juu, siitä olikin seuraava kysymys. Tämä on yksinkertainen kysymys, joka on kumma kyllä jäänyt näissä presidentinvaaleissa vähemmälle. Se oli paljon enemmän esillä eduskuntavaaleissa. Eli meillä puuhataan tänne tunnin rataa Turkuun, että saadaan 10 minuuttia nopeammin, mutta suora kysymys kummallekin. Kannattaisiko paukut panna nimenomaan huoltovarmuuden ja myöskin tulevien joukkojen huoltovarmuuden kannalta pohjoisen tie- ja raideyhteyksien
toimiviksi ja saattamiseen edes Norjaan, Jäämerelle, joo, Atlantille, niin sanottu Jäämeren rata. Joo, tämähän ei ole missään nimessä sekä että kysymys, että tässä ei kannata pistää napit vastakkain. Paljon ollaan tässä kampanjan aikana Pekan ja muiden kanssa puhuttu siitä, että kannattaa katsoa meidän infrastruktuuri-investointeja kokonaisuutena. Ja itse näen nyt tämän turvallisuuspoliittisen tilanteen ja myös meidän NATO-jäsenyyden mahdollisuudena saada investointeja, suuriakin investointeja tähän maahan. Ja niitä kannattaa minun mielestä hyödyntää. Mutta Jäämeren rata? No, erilaisia ratavaihtoehtoja on piirretty ja mielestäni tämä, että saataisiin ratayhteys Ruotsiin ja Norjaan, on tärkeä asia, mutta myöskin maantiestö on tärkeä. Ja tässä tulee tämä EU:n ja Naton yhteistyön rooli, koska EU:han tukee tätä sotilaallista liikkuvuutta. Ja mikä olisi parempaa niin kuin EU:n kannalta kuin että Ruotsin ja Suomen sotilaallinen liikkuvuus myöskin sitten suhteessa Norjaan ja Norjan satamiin paranisi, ja se olisi tärkeä investointi. Kysy vielä ennen kuin menemme katkolle ja jatkamme sillä katkonkin jälkeen Natosta, niin olisiko tämä tilanne myös, josta olemme nyt tässä puhuneet, niin sellainen, jossa DCA-sopimuksen perusteella, kun tänne tuodaan USA:n aseita, niin tänne alattaisiin lennättää myös USA:n joukkoja? No, itse näen niin, että DCA-sopimus antaa tähän mahdollisuuden ja itse asiassa saattaisi toimia jopa nopeammin joissakin tilanteissa kuin Naton 5. artiklan mobilisointi. Eli kyllä näihin yhteydenottoihin Naton lisäksi kuuluisi ilman muuta USA, ja jos tilanneanalyysi olisi tämä, niin uskon, että niitä varusteita saatettaisiin alkaa käyttää, mitä tänne on varastoitu, ja USAsta tulisi miehiä. Stop. Tämähän on nimenomaan hyvä esimerkki siitä, että meillä on ne kolme turvallisuuspoliittista lukkoa, josta ensimmäinen on uskottava vahva puolustus osana liittokuntaa, toinen on NATO- ja EU-jäsenyydet ja kolmas on meidän DCA-sopimus Yhdysvaltojen kanssa. Sitä paitsi hyvin todennäköisesti, jos tällaisia harjoituksia, josta tämä kaikki lähti, oli olemassa, tarkoittaa sitä, että meillä on NATO-joukkoja, amerikkalaisia sotilaita jo kierrossa. Ja nythän kierrot on menossa enemmän siihen, että ei ole enää muutamaa viikkoa, vaan ollaan kuukausia. Mutta totta kai nyt kun me mietitään sitten Naton kokonaispuolustus, meidän puolustusta, niin pitää olla aivan selkeät järjestelmät sille, että kuka toimii missä. Nyt tämä oli Itämereen kohdistuva hyökkäys. Voipi olla, että toimintatavat ovat erilaisia, jos hyökkäys olisi kohdistunut pohjoiseen. Haluatko Haavisto vielä sanoen? No, tämä on tietysti Itämeri-kysymys, mutta tässä on hyvin lähellä sellaisia asioita, jotka ovat jo Itämerellä tapahtuneet. Ja kun olemme puhuneet esimerkiksi Ruotsin tärkeydestä liittyä NATOon, niin se Ruotsin suuri etu tulee siitä, että tällaisessa skenaariossa, jota tässä kuvataan, se, että meillä on yhteinen yhteistyö ja koordinaatio Ruotsin kanssa kaikessa Itämereen liittyvässä, on äärimmäisen tärkeä. Ruotsilla on pitkä Itämeren rantaviiva. Itämeri on hyvin tärkeä olla myöskin Ruotsille, joten tämä yhteistyö Ruotsin kanssa, koordinaatio kaikkien näiden uhkien torjumiseksi, on tässä semmoinen lisäelementti vielä. Summa summarum tämän jakson lopuksi, niin todettakoon näin, että tuntuu kaukaiselta, mutta silti mahdolliselta. Tämä skenaario. Skenaario on, sanotaanko, aika vilkas ja aika moniulotteinen, mutta kaikkia skenaarioita pitää harjoitella. Ehkä summa summarum tässä on viestinä se, että onneksi ei enää koskaan yksin. No, yhteenvetona se, että tässä pakkautuvat asiat ja kriisien aikana joskus asiat pakkautuvat tällä tavalla. Mahdollinen skenaario. Toivotaan, että tämä ei ole koskaan todellinen skenaario, mutta nyt siirrymme katkolle.